Eli tosiaan hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa Volttipäivien iltajuhlaan. On todella hienoa olla täällä. On kuljettu pitkä matka siitä, kun 4 Oulun seudun ammattiosastoa teki kevättalvella 2014 päätöksen lähteä järjestämään Volttipäivät täällä Oulussa. Matkalla meidän eteen tuli monenlaisia haasteita ja paljon uusia juttuja, ja olemmekin nyt monenlaisia oppeja rikkaampia. Haluankin kiittää kaikkia, jotka ovat olleet mukana järjestelyissä. Kiitos. On myös kuljettu pitkä matka siitä, kun Sähköliiton perustamiseen johtava päätös tehtiin 60 vuotta sitten retkeilypäivillä täällä Oulussa. Myös siitä, kun Oulussa on edellisen kerran järjestetty Sähköliiton kesäpäivä, on kulunut pitkä aika, 30 vuotta. Jotta Ouluun voidaan kokoontua Sähköliiton kesäpäiville taas 30 vuoden kuluttua, niin minä näen, että monen asian täytyy muuttua. Muuttua siksi, että itsenäinen Sähköliitto olisi silloin edelleen olemassa ja niin voimissaan, että saamme jäsenet edelleen lähtemään kesäpäiville mukaan. Yleinen mielipide AY-toimintaa kohtaan on vasta julkaistun tutkimuksen mukaan muuttunut selvästi negatiivisemmaksi. Samoin voi jokainen helposti todeta myös seuraamalla sähköistä tai sosiaalista mediaa. Jäseniä on nykyään yhä haastavampaa saada aktivoitua osastojen ja liiton toimintaan. Ammattiliiton jäsenyyskään ei ole palkansaajille enää niin itsestäänselvää. Yhteiskunta muuttuu ympärillämme ja meidänkin täytyy. Mielestäni meidän täytyy kyetä muuttamaan toimintatapojamme vastaamaan paremmin nykyisten ja tulevien jäsenten tarpeita, odotuksia ja mahdollisuuksia osallistua. Minulla on unelma siitä, että me sähköliittolaiset voisimme joskus olla yhtä isoa perhettä. Perhettä, jonka jäseniä ei enää jaettaisi eri ryhmiin. Perhettä, jossa toimintatavat ja päätökset olisivat ei yksittäisten perheenjäsenten eikä ryhmien, vaan koko perheen edun mukaisia. Perhettä, jonka pöydän ääreen kaikki perheenjäsenet mahtuisivat istumaan ja jossa kaikkien mielipiteitä kuunnellaan. Perhettä, jossa päätöksiä suunnitellaan, valmistellaan, päätetään ja toteutetaan yhdessä. Tällainen yhtenäisyys ja yhteisöllisyys olisi vahva kivijalka, jonka päälle tulevaisuuden Sähköliittoa olisi hyvä rakentaa. Näen, että tällaisesta ammattikuntaisuuteen nojaavasta perheestä voisi kasvaa AY-kentän yhtenäisin ja vahvin liitto. Jos ympyrä sulkeutuu ja Oulussa järjestetään Sähköliiton kesäpäivät 30 vuoden kuluttua, niin lupaan olla mukana järjestelyissä. Olenhan silloin vasta 66-vuotias ja nykyisten ja mahdollisten tulevien eläkeuudistusten ansiosta minulla on silloin vielä työuraakin reilusti jäljellä. Toivon kylläkin, että seuraavien kesäpäivien järjestämiseen Oulussa ei tule yhtä pitkää väliä. Ei mulla muuta.